Aleksi Virhydrosta terve. Tässä mä kerron vähän Trale HH-sarjan liittimistä. Ja mikä tekee tästä HH eli helppo ja huolettoma on se, että jos normaali hydrauliletkuliitin koostuu erikseen letkukarasta ja holkista, HH-sarjassa ne on integroitu suoraan yhteen puuhun. Eli ei tarvitse enää miettiä sitä, että onko sulla holkkeja ja liittimiä tarpeeksi, vaan sulla on aina holkki ja liitin samassa paketissa. Se tekee sitä helppoa ja huolettomaa. Trale HH-sarja sisältää liittimet joko PSP eli R, Jiki sekä 12 ja 15 L DINI-liittimet. Meillä kuuluu siihen tietysti ulkokierteiset, sisäkierteiset, 90 asteen kulmaliittimet, 45 asteen kulmaliittimet ja PSP-kierteille sopivat panjot. HH-sarjan liittimet myydään meillä aina 5 kappaleen erissä. Trale HH-sarjan liittimet on rajattu meillä varttiseen 3,5 tuuman letkuun ja täydellisen valikoiman näet meidän nettisivuilta.